Toke, kaptaivali jatkuu keskiviikkoina Tammisaaressa IFiä vastaan. Minkälainen pelaajatilanne joukkueessa on tällä hetkellä? No, pelaajatilanne on kohtuullisen hyvä, että on joitain vaivoja on. Muun muassa Lingmanin lukelon on pois tästä pelistä, mutta ei ole mikään, pitäisi vaan mikään pitkäaikainen ongelma. Sitten siellä alkaa itse asiassa jo Brooklynit ja ylitolvatkin ja kumppanit tulee pikkuhiljaa kuntoon ja Kanel saadaan nyt mukaan Kanelopoulussa. Tilanne on itse asiassa ihan vähintäänkin kohtuullisen hyvä. Joo. Osaatko avata mitään kokoonpanosta vielä Tammisaaren otteluun? Vahva kokoonpano, niin kuin HJK:ssa aina. Että kyllä me lähdetään kaikkia pelejä, mitä on pelit, niin kuin HJK lähtee pelaamaan, niin HJK lähtee voittamaan. Että ei meillä mitään sen niin kuin, tavallaan aika helppo tavoite. Että, ja Kapissa on kerrasta poikki, niin kyllä me lähdetään vahvalla kokoonpanolla pelaamaan peli. Kyllä. Nuorille pelaajille on viime aikoina avautunut mukavasti saumoja. Miten ne on mielestäsi vastanneet huutoon? No edelleen ne roikkuu täällä mukana, kun on tänne tullut. Että hyvin ne on vastannut. Että kyllä meillä huomenakin on pari nuorta pelaajaa mukana ja on avauksessa varmaan. Joo. Ja totta kai fokus on tämän viikon matseissa, mutta viime viikolla arvottiin myös eurokarsintojen vastustajaa. Mitkä mietteet Arpa on näistä? No, kaksijakoiset. Tietysti liettulainen Pane Vecsis on aloittanut kauden aika heikosti siellä Liettuossa, mutta siellä on kokenut hyvin kansainvälinen ryhmä vastassa ja ilmeisesti kasattu vähän myöhässä, mutta on sielläkin laatua. Että sillä eka kierroksella meillä oli kohtuullinen Arpa, mutta toinen oli tietysti vähän kovempi tulepuolella vaan mestari, mutta no, voitettiin me viime vuonna Romaninkin mestari. Kyllä. Mutta ne on sitten siellä jossain. Nyt keskitytään ensin tähän Kappiin ja sitten meillä on vielä pari todella tärkeitä liigamatsia välissä. Ja toivon mukaan vielä yksi Cup-matsikin. Tässä on, jos mä nyt yhtään lasken oikein huomisella voitolla, niin on 15 päivää 5 peliä. Että ei tässä vielä kerkeä miettiä niitä eurokiireitä, mutta peli kerrallaan mennään ja nautitaan jokaisesta. Tästä matkasta pitää nauttia. Nyt se huomenna se matka vie sitten Tammisaareen, niin otetaan sieltä jatkopaikka. Kyllä. Kiitos. Kiitos.